Mitä? Kukas Hazardi? Onko se tää Flukester? Ei, kun se RealZober. Tai en mä tiedä mitä se on, mutta se Zoberin tekemä. On monta reitattua leveliä nimeltä Hazard. Eikö semmoista ole? Kyllä tää löytyy tää RealZobros. No kato featuret miestä sit. Joku mitä? Joo. RealZobros. Jotain semmoista. Se on Zober. Se on sama asia. Joo. Vaikka ei kukaan mitään Zoberia tiedä. Eikö se aika sellaista 53 CP:tä? Mitä? Mä vedän ne kuitenkin läpi. Hackerman. Kysytäänkö joku toinen asia? Which?